No hello everybody. Hei, ketä? 323 kuukautta ja Raggari 19 kuukautta riisupia. Kiitos. Kiitos. Ketäs mitä muuta täällä? Vai Tuukka moro, Tuukka munamekis. Sunttu Kaappi Joudu, Tomppa Hesa, Kaitsumatski, Valdo morjesta. Nyt olette suut makiaksi. No joo, se on tässä tarkoitus kyllä. Juks moro. Jokeri vaan. Varen moro. Joo. Näin pitäis lähteä tätä kiskomaan. Mulla on vielä hyvin vähän selityksiä kurkkukippeänä, mutta ei anneta se haitata. Mistä palvelukodosta on vanhussukaran kumppasi tarkoitus? Masaksi morjesta. Kumpinoista. Niin nimenomaan kumpinoista. Vaan molemmat. Niin. Huijatte säännössä, niin vedätte uusinta kierros ja kossuun jauhettuna. Niin, olisi ihan hauska kokeilla kossun kanssakin nuo vetäästä, jos olisi useampina. Mutta tässä on just tässä laatikossa, niin tässä on molemmille aina 2. Eli täällähän on niin kuin 3 eri vahvusta turkinpippuria. Jokaista pitää minuutti suussa ja sitten pureskella ja nieleskellä ja sitten voi seuraava aina siirtyy. Mutta niin näitä ei vissiin mietiä saapiko näitä enää, kun nää oli aika äkkiä loppuun. Se tekivät sen tietyn verran niitä niin. Niin. Pitäisikö mä ruveta mussuttamaan? Pitää muuten sekkari laittaa sekuntikello. Ei nuo olla tulisi. Minä ainakin nautiskelen sen, niin se menee yli ajalle sinne. Joo, eka on kuulemma vielä hyvää. Niin tässä on joku asteikko 1-5, niin tää on 1. Ne, anna tähän paukku. Tää vielä. No. Ei pistän tuohon. Vähän on värillistä se tuttu. Joo, pistänkö me No sitten kun suussa, eli NYT. Ja kello käypy. On kyllä mulla kun polttaa kurkun päässä saatana Spritekin tällä hetkellä, niin aika kiva. Mitähän tästä mausta saas? No ei tää oikein maistu. Siis on tää niinku tulinen oma ruuhun. Mulla loppui jo jauhetta tässä siellä. Tää on just se haastevideo. Ja minuutti on täynnä nyt. No herkutellahan tää on hyvä. Tää on aika paljon pehmeämpi purra kuin normiturkinpippuri. Niin on. Niin se ei olekaan 1, kun se oli tuo 3 ja tää on 4. No tääkin on värillistä ihan. Värillistä turkinpippurista on tuttu. Joo, pistettekö me kello pyörimään? No laitetta. Jes. Ja kello on päällä. Junat paukku, no niinhän nuo tekee jumala. Oli nimittäin mulle kippeli kurkkuja viime yönä. Tän ei sinällään tule kurkulla hyvää tee, mutta en tiedä, jospa se vähän turruttais jopa. Jospa se paransi. Niin, eihän sitä tiedä. Chipi. Se on uusi supialergi. Emme tässä huomaa nyt kyllä niinku, ainakaan kun suussa pyörittää tuohon edellisen juuri mitään. Ja se on se varmaan se alakus on se pahin. Niin. Jos sinne jotain pahaa. Siis kyllä mulla niinku pikkusen puskee. Vaikka ite on tulisen ystävä on. Nyt on takakarkki on suussa. Ja nyt saa pureskella niin. Ja minä vien nuo jauheet ekana. Nyt kun pureskin, että oli mahdottoman paljon
parempi kuin se edellinen. Tässä oli vähän Niin vaikka Valdo sanoi just toisin. Aa. Ei mikään mahdottoman paha, mutta niinku, kyllä tää niinku... Kyllä tän kestää, mutta... Jälkikäteen tuli vähän Niinku- sellainen. Kyllä mulla pieni semmonen... Silmät ruppee vuotamaan. Niin potto. Pistättekö myös seuraavaa? No laitetta. Ja aito kävi. Seuraavana voisi olla... Iotekin pojat sanoi, että se nallekarkkihaaste oli pahempi kuin tämä. Se voisi olla ehkä seuraava. Ani joku kilo syvän nollekarkkeja oikein. Ei, kun semmonen yksi saatanan tyylinen nallekarkki. Se on niistä muodosta. 30 sekkaa mennyt. Ei tää vielä oikeastaan ollut sen kummoisemmalta kuin nuo muutkaan. En tiedä, jos tää olisi nyt toisessa järjestyksessä, niin mitä sitten? Niin. No sit se varmaan voi niin. Vähemmän tuntuisi, kun ekasysaloinna se tulisi. Mut kyllä niinku... Kyllä tää tuntuu. Aika on mennyt. Kävi pulaiskalla. Tää oli kaikki pehmeä. Niin oli. Tässä on varastettu. No kyllä noita ihan hyvin vois silleen, että ne ois pussissa, niin vois napostella silleen. Niin, kyllä vois napostella. On mikäköhän poppamiehen namut on ne. Mitkä osa-aika tulisi ja... Nyt tää on niinku me vois nyt ottaa maittoa tai ottaa kurtti. Katsotaan miten pitkä tässä... Tässä muistaakseni niinku jälkiaikaa ei ollut sanottu. Kylmä lonkarahan se on hyvä tuohon. Siinä on selkästä takana. Joo, ei siinä ole mitään muuta kuin se, että minuuttina. Napalminallit on kyllä ihan jees. Niitä on hopsinut. No ei, tuo nyt ole sitä erikoista on. Haluut se jogurtti? Ei mitään Jäätelle. Maittoa. Ei, vettä voi vaan harpata. On siinä vissyy tai vissy ja Sprite. Minä on kyllä jogurtti. Ai tuo tuli Suomen takki vai? Kyllä ne haluaa pois. Ei mulla häviis jo. Ai häviis. Tää häviis. Tää ei sitä ole ikinä ollut, kun harppaa vaan vettä. Ei jos ole silleen, että vesi on kaikista pahin, vai miten se meni? Niin, jos on ottaa chilli tai tämmöstä, niin se vesi vaan se levittää siihen suuhun se maa, mutta ei tullut. Aloitatko tuosta ihan poppeerimilla tätä riippaa? No en tiedä, toisaalta tuo vesi oli ihan hyvä, sitten tuli nyt se polte suuhun. Käy kokeilta vettä. En käy. Kylläpä nussii suussa. Ui. Kyllä pikku hiki, nokkakin alkaa. Niin no ei tuon... Niin ihan kyllä mä sanoisin, että tuo ihan karkkina menisi. No ite en kyllä niinku... Napalminallit on justiinsa siinä ja siinä, että niitä niinku pystyy syödä jopa sille nauttia, mutta... Tässä on tää jälkipuolta, on kyllä vittumainen. En minä sano, että tuo jälkipuolte tuli vasta kun vettä otti. Se levisi suuhun se maku, mutta ei tuossa. Mut tuosta ei kyllä paljon kyllä viinan kanssa, kun ei ole tarvittu, jos tekisi ottaa paukkuja. Jotkut muistaakseni teki silleen, että laittoi yhden per shotti. Niin on se joo. Vittu mä en tiedä. Itse on aina noista poppamiehen, niin poppamiehen ja se on helvetin hyvä. Siinä on tulisuutta kyllä enemmän kuin noissa. Sitä suosittelen kaikille. Kaikkiin keittoihin ja tämmössä, niin on helvetin hyvä laittaa. Mie kokkelen niitä. Sanon nyt se siipiveikko on se.
Ei se mikään kummonen on. No tossa tavallaan, en tiedä, onko sitä hyötyä, kun jos noita enää kaupassa myyvä, niin Joo, näitä ei taita enää tsekkaakaan. Löytyykö kaupasta? jokupa on tehnyt, ostanut noita himohamstaraksena, kun tiennyt, että niitä on vaan tietty rajoittu erästi, niin myy jossain tori.fissä 40 laatikko. Ai niin joo. Minä lupasin sen. Ne kuukkauden tube-tulot tuonne Hellille, eli tuossa nyt näkyy se 28 päivää, se ei näytä ikinä mitään, mutta 28 viimeistä, eli 147 Hyvä, Hellille. sillä saadaan kuukkas pyritettyä. Pisät nämä helkitille nyt rahat, niin